Tervetuloa taas tänne erikoismopoupajalle. Tässä videossa jatketaan tuota Jarrudino-projektia. Ekana mä sorvaan noita valurata-tankoja, mitkä mä valloin siinä edellisessä videossa. Ja sitten tehdään puusta laakeripesät ja sitten valetaan alumiinista kiinnityslaippoja. No niin, ja seuraavaksi sorvataan nämä magneettisydämet. Eli 30 milliä paksuksi ja sitten tähän keskelle jätetään semmoinen pikkusen paksumpi kohta, niin se tarttuu sitten siihen keskilevyyn kiinni. Sain muutaman kommentin, että miksi mä valloin nuo tangot, enkä tehnyt niitä jostain valmiista vedetystä akselista, niin se ei ole ihan samaa mitään rautaa sinne magneetin sydämeksi laitetaan. Siinä raossa pitää olla sellainen niin sanottu magneettinen permeabiliteetti. Sitten mä luin netistä, että joku oli käyttänyt valurautaisia tankoja magneetin sydämenä, niin mä sitten arvelin, että se toimisi tässäkin hyvin. Mutta sitten myöhemmin mä käsitin, että se permeabiliteetti on sitä parempi, mitä vähemmän hiiltä siinä raudassa on, niin tässä valuraossahan on paljon enemmän hiiltä, mitä normaalissa teräksessä, niin se saattaisikin olla parempaa se sellainen valaamisteräsakseli. No niin, tässä olisi kaksi valaamista magneettisydäntä. Tulipas hienoja, jos ei lasketa noita reikiä. No mä menen sitten näihin reikiin. Mä sitten lopuksi vasaroin nämä kiinni, että ne tarttuu tuosta keskeltä. Ja tähän tulee sitten kuparilankaa, joku 250 kierrosta jokaiseen päähän. Ja seuraavaksi pitäisi tehdä sellaiset laakerilaipat tähän keskelle. Mulla on tässä tämmönen, tää on vissiin hydraulisylinteri varsi, niin mä oon tyykannut tämän, niin tämäkin pääsee nyt käyttöön. Tästä tulee tämä dynon keskiakseli. Seuraavaksi mä sorvaan tämän laakeripesään tästä ja mä tein tällä lailla, että mä keskitin tämä palasen ensin tuohon keskireikään ja sitten tein nämä ruuvin paikat tänne, niin se tulee sitten ihan keskelle. Tässä näette vaneerisen laakeripesän. Nyt tässä on joku 0,8 mm ahdistus sovitet. Niin teoriassa kun sen pusertaa tuonne, niin ei sen kyllä pitäisi sitä mihinkään lähteä. Joo, eli kyllähän se rusahteli tämä puu, kun sen puristi sinne. Pikkusen liian tiukka oli, mutta en tiedä, kyllä tämä saattaa toimia. Ja siihen toiseen vähän löysempi. Nyt olisi nuo laakerit tuolla ja
On kyllä hyvä tuuri, että löysin tämmöisen metaalinkerroksesta, kun tuo on justiinsa noille 30 millin laakereille sopiva tuo sovite, että sen pystyy työntämään noista läpi, mutta se ei ole liian väliä. No niin, ja seuraavaksi mä alan valaamaan sellaisia kiinnityslaippoja näille jarrolevyille. Mä tein puusta tämmöisen valumallin. Tässä tulee sellainen laippa tuonne sisälle ja sitten se levy pultataan tähän kiinni. No sitten tehdään jälleen kerran valumuutti. Ja sitten mä tarvin lisää alumiinia, niin mulla on tässä tämmönen Volvo vanne, mistä mä oon ryöstänyt ton keskiön jo. Tota on hirveän työlästä leikata käsisahalla, niin mä näin yhden videon, missä se Myford Boy leikkasi tällä tämmöisellä sirkkelillä tämmöstä vannetta, niin testaa, että purreeko tää iso isä vanha sirkkeli tuo. Saapa nähdä, mitä tapahtuu. Sehän onnistui aivan mainiosti. Leikkas niinkö kuuma veitsi voite. Pikkusen vaan tuli noita lastuja. Kyllä ne on ennen tehnyt hyviä vehkit. Niin, tässä olisi valettu nämä roottorien laippa-aihiot ja ihan hyvät tuli. Seuraavaksi sorvataan. No niin, nyt ollaan taas tämä ikihana sorvi ääressä ja ekana katkaistaan tästä tämä ylimääräinen pätkä pois. Sorvata tämä halakasia sopivaksi sille jarrulevylle ja tämä pian tällaisen pikku oppitunnin, että miten sorvilla tehdään oikea halakasia, jos jotkut haluaa alkaa koneistajiksi. En ole kyllä mikään mestari itsekään, mutta tällä lailla minä sen teen. No niin, kun otetaan mittatyökalu, Lidlin työntömitta, tämä on paska. Pitäisi olla parempi, mutta ei nyt ole. Nollataan. Sitten puhistetaan näitä kärkiä. Sitten mä mittaan tämä tavoite halakasi. No ja nyt tehän tämä epäonnistuu heti, koska etelä pysty mittaan, kun tämä ruuvi tökkää tuohon. Tää keksii joku vaihtoehto. No, mennään nyt mutuutuntumalla, että
Se on suunnilleen tuo 126,5. Sitten mitataan tuo meidän aihio. Se on 128 ja vähän päälle. Eli nyt tämä halakasia on 1,5 millin päässä, niin mä haluan lopuksi ottaa kaksi yhtä paksua lastua, 0,5 millin lastua, niin mä otan nyt 1,5 millin lastun, niin se tulee siihen millin päähän. Ekana mä vaan hipaasen tuolla terällä tuota. Eli nyt se on tavallaan nolla kohdassa. Ja sitten mä käännän tätä, mä sääjän tätä mitta-asteikkoa. Mä en niin kuin pyöritä tätä, vaan tätä voi erikseen kääntää tätä asteikkoa, niin mä laitan tämän nolla. Niin ja nyt mä voin ruuata tähän sen 0,5 milliä. Nyt tämä on 127,5. Se tavoitekoko on nyt se 126,5, eli siinä on 1,04 milliä. Tai ehkä 1,02. En tiedä, tämä litlin työntömitta on vähän tämmöinen. Sen takia pitäisi käyttää mikrometri. Mutta sanotaan nyt, että mun pitää ottaa milli pois, niin mä haluan tehdä sen kahdella yhtä isolla lastulla, niin mä otan ekaa 0,5 milliä. Eli tänne 0,5 milliä lisää. Oho, nyt meni liikaa. Jos pitää peruuttaa, niin silloin pitää vetää 0,5 kerrosta taaksepäin, että löysät lähtee pois ja sitten pitää ottaa uudestaan tästä alusta. No niin, ja nyt on tasa 127. Eli nyt mä voin ruuvata suoraan lisää sen 0,5 milliä, mutta jos olisi tässä vaiheessa heittänyt vähän, jos olisi vaikka ollut 0,05, niin sitten mun pitäisi laittaa vielä 500 ylimääräistä. No niin, 126,5. Tämä tosin kun tämä työntömitta on epätarkka, niin sen aina joka kerta heittää se muutama satku. Nyt on 5,8. 5,1. Ei tässä voi mistään älyttömästä tarkkuudesta puhua, mutta tämä nyt ei ole mikään laakerisovit. No niin, tässä oli A-softa ja sorvikoulu. Osa X. Olisiko se ollut ensimmäinen osa? Kokeillaanpa, että sopiiko se jarrulevy nyt tuohon. Ei se ihan sovi. Eli tarkkuussorvaus meni nyt hukkaan, mutta tuo nyt tulikin tommonen esimerkki vaan. Eli nyt mä vaan sorvaan sitä pikkuhiljaa pienemmäksi, kunnes tää sopii siihen. Joo, eli se sopiva koko olikin vähän alle 125. Mutta eipä siinä sen kummempaa. Nyt tämä pinta vielä tästä tasaiseksi. Tästä ei passaa ottaa paljon, kun toi on aika ohuuttama. Tämä joku vähän päälle 10 milliä. Tämä ei ole yleensä hirveän lujaa tämä kotona valettu alumiini. Niin toivottavasti pysyy ne pultit siinä sitten. Tulipa hieno, vaikka itse sorvasinkin. On kyllä hyvää laatusta metalli, että ei ole juuri mitään epäpuhtauksia tai huokosia tuolla. Ja minä en tosiaan laita sinne alumiiniin mitään soodaa tai mitään muutakaan, mikä mukaan poistaisi sitä kaasua tai epäpuhtauksia sieltä. Minun tietääkseni se ei toimi, vaan se vaan lisää niitä huokosia sinne, jos sitä menee hämmentämään sitä sulla. Joo, sitten mun pitäisi tehdä tuonne keskelle semmonen kohtuu tarkan kokoinen reikä tuolle akselille. Tuosta voitte, että siinä olisi semmonen kevyt ahdistussovit, että se ei ihan hulaa se akseli sinne. Joo, eli tää akseli on 600 vaille 20 milliä. Eli sitten reijästä pitää tehdä tasaan tuon verran tai sitten 200 vähemmän. Ei muuten kauas heitetty, mä litlin työntömittä. Tässä on vaan se ongelma, että tähän tulee niin helposti heittu. Tästä on vaikea saada tasaista mittaustulosta.
niin nyt pitää ottaa pois 0,47, niin aluksi puolet siitä. 22,5 suunnilleen. Sitten vielä 0,24. 2,5. 22,5. Suunnilleen tossa. Katsotaanpa kuinka äijän kävi. Pitäisi olla 19,92. Aika hyvin. Niin, katsotaanpa mitä tää akseli meinaa. Vaikuttaisi olevan aika lailla justi. Ei mene suoraan, mutta uppos pari milliä, että ei pitäisi olla kovin tiukka suvit. Tässä olisi nyt nämä laipot. Toisessa on pienempi reikä kuin tässä akselissa on valmiiksi 20 millin pätkä tuossa. Mutta toisen päähän mä teen vähän paksumman 25 millisen. Niin tätä ei tarvitse sorvata niin paljon. Tässä olikin jarrudunon valmistus osa 2 ja seuraavassa jaksossa laitetaan sorvaamaan tuota keskiakselia. Kiitoksia katsomisesta ja se on muru.